toinen sija Kimiltä, niin siinä näkee kuinka tärkeää on joka kierros, että ei siinä ole yhtään varaa. Okay, Lewis, is everything okay? Fantastic. Fantastic. That's all right then. Next step, I want to win. Doesn't matter if it's another next race, but sometime this year I'm going to have one. Aika kova itseluottamus on Luisilla, sanoi, että ensi kesä mä voitan. Upea kisa, upea alku Formula 1:ssä nuorella Lewis Hamiltonilla. Ensimmäisessä kisassa kolmas, toisessa kisassa toinen ja uskomaton pistekeskiarvo. Ja tässä näkyy tilanne. Fernando Alonso siis kahden pisteen turbin MM-sarjan kärkeen ja Lewis Hamilton kolmantena. Nick Heidfeld nousee neljänneksi. Fisikella viides, Massa kuudes, Rulli seitsemäs. Nico Rosberg keskeytyksestä huolimatta kahdeksas ja hetken kuluttua saadaan myöskin tuo loppuosa tuolta ruutuun ja nähdään se tosiasia, että Heikki Kovalainen nousee MM-sarjassa yhdeksänneksi otettuaan yhden pisteen, on Ralf Schumacherin kanssa tasoissa ja loput herroista ovatkin sitten nollilla. Kaiken kaikkiaan hieno viikonloppu Formula 1:ssä on takana kilpailun osalta. Hetken kuluttua siis palkintopalliseremoniat ja lehdistötilaisuus ja nimenomaan tätä, mikä tarkoitin, että mielenkiintoista kuulla Kimin oma versio. Oliko siellä kenties vähän odotettuja suurempia ongelmia tuolla Ferrarilla vai kuinka siellä on sitten mahtanut käydä ja McLaren ottaa luonnollisesti pienen etumatkan sitten valmistajien MM-sarjassa tällä kaksoisvoitolla, kun tässä ensimmäinen voitto McLarenilla. Fernando Alonso Diaz, kaksinkertainen maailmanmestari, kädet pystyyn ja se on siinä ensimmäinen voitto näissä riveissä ja en tiedä mikä hirvituuletus tuo sitten oli, Phoenix-lintu ja kaiken näköisiä muita tuuletuksiahan Alonsolta on jo aiemminkin totuttu näkemään. Se oli ensimmäinen näissä väreissä, pieni vilkaisu sinne Kimi Räikkösen suuntaan Ferrarin ohjaamoon ja siellä on myöskin Lewis Hamilton, varmasti iloinen mies ja aivan silleen tavalla Lewis Hamiltonin takarenkaat. Siinä ei kyllä hirvittävän paljon ole enää jäljellä noissa renkaissa ja lieneekö siinä sitten vähän jopa syytä siihen, minkä takia vauhti oli sen verran hitaampaa, että Kimi Räikkönen melkein ajoi Hamiltonin tuossa lopussa kiinni. Loppujen ja lopuksi eroa jäi 0,7 sekuntia. Kyllä tuossa Alonsolla aika paljon kiittämistä noin helposti kisasta Hamiltonin. Kyllä. Hamilton oli se tulppasin pikkusen painavaamman lautalla kuin Ferrari, mikä oli yllättävää mullekin. Että kyllä. Mä odotin, että Hamilton olisi ollut ainakin samanpainoisella, mutta kyllä noin pari kierrosta enemmän, että 5-6 kiloa enemmän kyllä painoa autossa kuin muilla. Ron Dennis, Norbert Haug, riemunsa huipulla tällä hetkellä. McLaren on tehnyt vaikeiden vuosien jälkeen vahvan paluun. Niin uskomattomalta kuin se tällä hetkellä tuntuukin, niin tällä hetkellä Ferrari ja McLaren taistelevat tasapäisesti. Kuljettaja, siellä myöskin Aki Hintsa muuten, tiimin lääkäri, juhlissa luonnollisesti mukana. Edustaa suomalaisväriä tällä hetkellä McLaren tallissa ainoana. Tuo kaksosvoitto on jotain semmoista, että se on hienoa kokemus, mitä voi olla. Että se on niin murskaava ylivoima silloin muita kohtaan, että näin puhuu Mika Salo, jolla on asiasta Formula 1:stä myöskin jonkin verran kokemusta. Se saattaa joskus olla tietysti toisenkin sävyinen kuljettajan itsensä kannalta tuo kaksoisvoitto, mutta ei mennä siihen sen syvemmälle tällä kertaa. Lewis Hamilton mies ilmoitti äsken kylmästi radiossa, että ei haittaa vaikka voitan sitten mahdollisesti seuraavassa kisassa. Ja näinhän se on kyllä ainakin. Itse uskon, että Lewis Hamilton tänä vuonna jonkun kisan vielä voittaa, kun Kimi Räikkönen kolmantena miehenä jonkin verran on siellä lämmin tullut. Rehdit onnittelut kilpailun voittajalle Fernando Alonsolle. Alonso oli tässä kisassa täysin ylivoimainen, mutta pitkälti siellä taustalla vesipullosta huikkaa ottava Lewis Hamiltonin myötä. Hamilton toimi tehokkaasti tulppana kilpailun ensimmäisten kierrosten aikana ja Fernando Alonso painoi karkuun molemmilta Ferrarilta ja en tiedä, olisiko Ron Dennisillä vähän sellainen tunnelma, että tekisi mieli siinä pari pientä piikkiäkin heittää. Niin, teki aika kylmästi käänsi Kimille selän vaatoon. Juuri näin. Ja sieltä palkinto korokkeelle.